sitten projekti. Tuo rengas ainakin vuotaa. Vaihdetaan vissiin koko rengas, eli moottori samalla. Täytyy nyt purkaa nää tästä pois, että sais sen mahtumaan ehkä hissiin paremmin, jos noi on tuossa tiellä. Muutenkin täytyy ottaa ne pois. Tästä homma lähtee. Siinähän se viedään noin tuonne varastoon. Ei toi kyllä ihan tyhjä toi rengas on, mutta eilen laitoin ilmaa sen täyteen. Kyllä se vähän vuotaa. Mutta kerran ruvetaan, niin luulen, että sieltä tulee nyt uusi moottori sitten saman tien. Pistetään tilaukseen. Olen tuossa 2 viikkoa kohta vapaata ropailla. Joo, tällaista projektia alkaa nyt. Hoho, mikä siivo. Nääkin rupeaa olla ihan paskat nää sivulaukut. Purkasin tuot sisältä kaikki pehmusteet, mitkä rupes lohkeille. Saatana ihme muovipaskaa. Täytyy antaa tälle pian suihku vielä. Saa nää pyrit helvetti, josta vielä laittaa takaisin. Hoho, mikä siivo ja hikee pukkaa. Pää on ihan märkä. Hoho. Mut joo. Pikkuhiljaa. Ei täällä mikään kiire on tällä projektilla, mutta sähkömopo nyt ei ainakaan liiku ennen kuin saa sen pyörän sijassa, sen uuden takapyörän. Sen verran se vuotaa, ettei sitä nyt viitti käyttää. Tällaista projektin aloittelua. Torstai on toivoa täynnä. Annetaan tolle vähän suihkua, niin putsaantuu. Putsaantuu tää. Otetaan se suihku. Näihin kuviin ja tunnelmiin.